No niin, tervepä terve taas kaikki. Konemies täällä. Pelaamas pelaankin ja pääsin juuri vihdakkoon. Eikö mahtavaa. Ja täällä on kaikkea mahdollista. Saadaan hyvät. Meillä on hyvä määrä rahaa tässä heti alkuun. Ja meillä on tuo mikä. Mikäli ei nyt onkaan tosiaan. Mä oon ihan pihalla kaikista näistä nimistä mitä täällä on. Pääasiassa. Niin. Oli hyvä kuka se Leevi kommentoi sille mitä, että kuinka pärjäät helpommin sille mikä Manalan herralle, niin mä oli piti käydä Wikipedia katsomassa, että mikä tämä jama oli. Onneksi se tyypahti just sen piraajan päälle, että minun ei tarvi ruveta riehumaan sen piraajan kanssa. Mut siis, niin. Mulla ei ollut paljon mitään. Tapettiin lepakkoar. Tonne ei kyllä mennyt. Kuolla. No mennään eteenpäin. Tosin ei missata Black Marketti. Voisin varmaan näkyä siitä yhdestä kirjasta, johon tää kirjoittaa tää kaikki niitä juttuja. Sitten nyt sieltä katto. No ihan sama. No sehän kiva. Jaa. Ehkä vois vaikka varastaa sitä pommia, joka tarttuu. Kiitti vaan. Niin, tervetuloa takaisin. Me pelaamme kaverin kanssa Spelunkia. Tällä kertaa eri päivänä eri aika. No hei, mulla on viimeksi mä kuvasin toissa päivänä ja sitten mä kuolin saman tien siinä kuvauksen alussa. Niin tää on nyt jatko-osa. Hei. Ei tässä saanut riidellä. Ei se on lyhyt. Se on kenkä. Ei se oo. Älä nyt tuu eteenpäin. Siinä on koira. Se on mun koira. Se on sit sun koira. Mä olen. Mulla on tilanne. Meillä on yhteiset rahat. Voi vits! Onko hyvin? Mennään katsomaan mitä täällä on. Löytyykö täältä mitään? No ei tietenkään. Eikun löys kulta. Ota kirja. Melkein osuin. Ja sit osun. Jaanu. Joo. Jaa, tuva. Tule nyt. Ei meidän tarvitse tappaa sitä. Ihan vastaan. Älä nyt se kiveä kävele. Tuli hänää. Niin, mä tapoin sen. Oliko sun pakko lyö? Mene. Kiitos. Mulla on yksi elämä sun. Hei! Ai huu! Ei siinä mitään. Mintä mene. Oliko sun pakko heitä? Oh. Se on pikki. Siellä on hämmä. Nyt sun pakko ottaa vielä Faldamakea. Oli. Sitten minä vielä hyppäsin tuohon piikkeen, niin olisiko kaada noissa. Nyt sulla ylhäällä. Laukaisi tuon, sillä sun fami voi mennä. Kiitos. Mä lausin tämän. Jää, saatiin rahaa ja kultaa. Okei, ei kahdella. 8000 saa. Ja voi vitsi tää nappi. En osaa painaa nappia. Mm-hmm. En määrää. Siellä oli koira. Niin. Mikä tottuu koira? Ei sitä voi siitä ottaa. Tuo on katsi. Tuolla on luo. Otetaan tosta vähän rahaa ja hypätään tuonne luolla. Jos sieltä saa piki. Pikillä saa kaikki. Ja sitä etsitä, sen jälkeen etsitään osuja. Siis rahaa ei ole nyt niin tärkeetä. Tärkeetä on pommi ja raha. Noin. Paljon rahaa, siellä on vaan vähän rahaa. Mut toki kaikki ilmanen raha, että siellä ei tarvitse tuhlata mitään, niin se on taas koulusta. Mut pääasiassa siis. Mä nyt leikin niillä muolilla. Noin. Paitsi, että jos me mennään tosta, meistä tulee terroristeja. Me pitää kiivetä. Ei vitsi.
Mä voin kaikkea vaikka katsoa tuolla, onks täällä mitään. Lopulta. Se jossain lähellä on se, mikä... Mikä... Joku on tässä lähellä. En muista. En osaa suomea. Mutta tossa on. Ja siellä on Tatu. Missä on? Sä oot tulla ylempää. Juu. Sinut on löydetty. Älä nyt minua puhalta. Ja se käveli ohi. Vieressä on ovi. Mitä tehdä? Käveli ohi. Minä otan tämän heti ihan. Varmaan vuoksi. On sun pakko kävellä kaikki alle, missä minä olen. Päistä. Pysyt pois sieltä kaupasta, koska sinä kuitenkin teet jotain. Täysin tarpeetonta. Niin. Ihan sinne. Noniin. Nyt. Aamuna sinusta olisi hyvä. Olisit räjättänyt nuo pommit räjättänyt. Pidä tota. Pidä sitä hyvää huolta. Kohta. Minä karjaitan tän toisen puolin. Kaikki muu. Sitten katsotaan tää. Nyt se sakala pekaa arkkuun. Vähän. Tää on kyllä hämpiksi. Kutsu. On sun pakko vetää ihan kaikki. Sä vedät ihan yli. Noniin, siitä voit tipahtaa. Hyvä. Yrität tulla kuolematta. Osaat. Hyvä. Mitä? Laita sen nyt sinne. Ei sinne! Kyllä. Oliko se pakko heittää? Oli. Mukavaa. Ei se. Vaan helpompaa pelata yksi. Siis kun se laitetaan jonnekin, se laitetaan sinne oveen. Ei sinne. Sitten. Ja sitten sä tapoit vielä itse. Mä oon taitunut. Voisko räjättää ton pounin? Edes. Kiitos. Otan sen rahaa, jos mä pystyn. Niin, Petty. Tehtiinhän minulta heltiä tapotiksi. No, itseltäs kyllä helti. Niin, tapotiksi sen. Miks tuu? Nappaa. Puhalla sen toki alas. Se voi puhalla alas. No. Siis kävelee tänne. Tota tarvii sen muodon. No saadaan toki. Mun pitää kantaa nää kaikki tavarat nyt yksinään. Lähetä dokeen vaan menee ja katsotaan mennä. No se päätyy vaan. Sitten aika kun on saa ava. Sillähän pääsee sinne. Siis sillä saa arvo. Ava. No. Hirveen vaikee tossa. Pystyksi tikapuista? Ei pysty. No ei sitä haeta. Ei jaksa. Ja tuo menee. Siellä on sun ruumis. Oliko sun pakko tehdä se avainkin sinne puolelle? Ja sitten täällä kaikki. Tuulas tuo sesti. Ja sinne ei pääse mitenkään muuta. Koira. Tosi koira ei kuole. Sillä aika... Voi hevitsit! No voi hevitsit! Se ei ollut minun pitää. No ei ollut. Mut se kuoli kumminkin. Et suojellu sitä. Mä yritin puhallemassa. Yritit puhallemassa. Yritys ei riitä. Se olisi kristalli. Smaragd.
Sitten juu, mä vien sun ruumiin ja ton koiran ruumiin. Minne sä sen koiran ruumiin? On täällä. Joo. Tulee kiire. Miten? Ai haluttu. Juu, en ehkä enää laita. No ai! Ui vitsi, tää menee ihan huonosti. Kiitos. Tää on vaan tapot. Mä hajotin sun ruumiin kasa. Et sä sitä ois tarvinnut muuta. Kuolit jo muutenkin. Mut siis päästiin jungleen. Missä viime kerralla kuoli. No niin, kuole tälläkin. Mä en osaa pelaa. Sehän meni hyvin. Kiitos, että katsotte Totsisnautitte ja tänään meni ihan roskaksi.